Joo, Wardissa on tupakan syty, niin se on vähän huono, kun tässä ei pysynyt kiinni se pistoke ja se tuli ulos. Ja miten se tästä, tää on niinku MK2 Ward Focus 08 vuosimalli, niin tuo tupakan syty irti, niin se on täällä. Missä se on se reikä? Sitten se on tommonen pistoke, on tommonen oranssi. Tuommoinen, se on niinku poikittain pystyssä yksi. Siihen pitää tehdä adapteri tai katkaista johot ja tehdä uudet liittimet. Pistän tuonne USB-pistokkeen. Se sulakään löytyy niinku tuolta. Tuolta pitää ottaa nuopit. Missä se on? Nuopit. Nuo vaan pyörittää auki 2 kappaletta ja toinen on tuossa. Ollaan jalkoteltu tuossa vieressä. Niin se on siinä ja siitä vaan auki ja se tipahtaa näin. Ja 109 sulake on tässä autossa. Se oli palannut. En tiedä miksi, mitä peli on survonut tai ehkä kaatunut jotain nestettä sinne, en minä tiedä. Joo, mutta kun tässä kun on samalla, niin on tämä ilmastoinnin poistuja, kun tätä kannattaa vähän kunnioittaa, vaikka jos pääsee purkamaan, niin vaikka paaneimalla silloin tällöin vähän aukastetta, jotta lirkettiin laittaa ja pääsee neste poikkeen, koska se kun täyttyy tämä säiliö sillä jäähytinnestä, kondenssivedellä, mitä jäähytyksestä tulee, niin se tulee tätä vuotta tuolta ja sitten se kastellaan koko auton lattia ja onpa kiva taas kun 5 litraa sitä kerätä tai 7 litraa imuria sitä vettä sieltä ja aukko nämä kaikki nostaa ylös ja pitää tuvet siellä tuulettua ja miten kukin tyylillä ja niin ei oo kiva juttu, mutta keskitytäänpä tähän nyt, eli tuo pistoke pitää nyt saada, kun minä ostin uuden tämmösen ostin USB-paikan tuohon suoraan. Kun se ei tuohon käy, kun tässä on tämä Wardin oma joku malli. No Ward-liittimeksi, kun sanoo, en minä tiedä. Mutta jossakin netissä onkin vaikka joku Ward-liitin on. Mutta mutta tuommoinen on kuitenkin tuo. Niin pitää tuohon survassa joten. Niin tämä yrittää katsoa, kävisikö tämä. Saako tää suoraan vanhan reikkä. Näyttää vähän heikolta. Mitenkäs sen muuten saat sen vanhan pois, niin siinähän on tämmönen. Niin se tulee tämä niinku. Sitten mulla on telinekin. Oota. Elikkä siinä aurinkopasta. Siinä on tommonen teline, tämmönen klipsukka. Tuo tulee tuohon reikkahahdolle. Tuo menee yhdellä tavalla. Niin siinä on, tuolla on tottuu meissellä vähän aukomman tuota kohtaa. Siitä meissellä aavoja nosteli ja käänteli ihan kuule voimattomasti. Sitten se tuli pois siitä. Tää mennään tuohon niinku omilla noilla urilla, tuossa urat mennään, millä se mennään sinne kohille. Tämä on vaan klipsillä siinä. Ja tuo haittaa estää tulemassa tänne päin. Kai siihen jonkun ruuvin, niin ehkä saisi haluaa kiristää enemmän. Mutta joo, se siitä, tuo roski. Tämä tilanne. Joo, tämähän mennään ihan yllättävän hyvin. Niin. Tähän mennään, metän tuon tulpan paikalle. Jos sitä tulppaa ei niinku hallu. Tää kyllä mennään ihan suoraan ilman tulppaakin. Arvelin jättää, että saapi tuon tulppasysteemin. Pitää ottaa pois, jos ärsyttää sitten, mutta heillä ei kovaa vaikka poikkea. Pysyy vähän tiivisteenä samalla tuokin tuossa. Etän sen paikalleen, ettei pölyt ja muut mene. Niin tämä tuonne ja sehän menee just, eikä ottahan valo. Sehän tulee hyvin sinne. Eikö tulekin? Sano, että tulee. Joo, siihen vaan kiristettä ja pistetäänkö vinnoon vielä niin näyttää siistimältä. Olisi vähän niinku Word-asentajan tyyli. Sitten on vastamutterilla kiinni, jonka minä varmaan jo hävitin. Äsken tuossahan tuo. Tällä vaan siihen. Voi damn, mulla ei ota. Tuo on miinus. Tuolla on plus. Pitäis tuo suojattu apiko pitää laittaa tuohon, kun tähän kun se ei käy, niin en kehtaa karvana jättää. Tuossa on plussa ja miinus selvästi merkattu. Eli tässä tapauksessa alempi on tuo plussa ja sillä viisiin. Niin. Pitää laittaa se. Sehän meni äsken oli jo paikalla, mutta tätä ei nyt voi tuolle jättää. Niin pitääpä lähteä ehtimään.